Tervetuloa tähän projektiammattilaisten webinaariin. Osa teistä tuntee minut, eli olen Timo Asaros ja projektiammattilaisen toimitusjohtaja. Me päätettiin järjestää tämmöinen oma sertifiointi-info konsulteille ja kouluttajille, kun nyt IPMAlta on tullut uusia sertifiointituotteita. Eli keskitytään näihin IPMAn uusiin sertifikaatteihin. Nyt on tarjolla tosiaan 24 erilaista IPMA-sertifikaattia. Perhe on laajentunut aika merkittävästi. Mä käyn lyhyesti läpi tämän IPMAn uuden CCT-sertifikaatin, joka on tarkoitettu konsulteille ja kouluttajille. Sitten mä käyn lyhyesti läpi tuon IPMA-REKin, joka on tarkoitettu projektialan koulutuksille. Sitten mä puhun lyhyesti meidän uudesta sertifiointikumppanuusmallista, jota me tarjotaan avoimesti kaikille koulutusorganisaatioille. Ja lopuksi mä ajattelin hiukan kerrata näitä aikaisempia projektialan ja ketterän kehittämisen sertifikaatteja. Eli mennään tuohon IPMA CCT ensinnäkin. IPMA on julkaissut konsulteille, coacheille ja kouluttajille tämmöisen uuden IPMA CCT-sertifikaatin, eli se CCT tulee Consultant Coaches and Trainers. Se perustuu ja noudattaa IPMAn ICP-4, ja sen täydennyksi on laadittu tämmöinen Reference Guide for Consultants, Coaches and Trainers -opas. Siinä käsitellään tarkemmin projektialan konsultointia, valmennusta ja koulutusta ja niihin vaadittavia pätevyyksiä. Noin molemmat standardithan on ladattavissa ilmaiseksi tuolta IPMA-shopista, mutta mä varoitan, että ne on tulostussuojattuja, että ne saa myös sieltä kirjana parikymppiä kappaleja plus toimituskulut. Toi CCT-pätevyydet siinä reference guideissa, niin en lähde käymään näitä tarkemmin läpi, mutta siellä on määritelty konsulteille, coacheille ja kouluttajille nämä pätevyydet. Ja siellä on tämmöinen specific osuus. Se on kaikille näille kolmelle erilainen, mutta sitten nämä common ja basis -osuudet on kaikille yhteiset. Se on ihan hyvä opas ja ollaan saatu jo siitä positiivista palautetta. Mä en lähde tähän sisältöön sen tarkemmin. Tämä jakautuu tämä CCT-sertifikaatti 6 erilaiseen sertifikaattiin. Ensinnäkin on nämä 2 ammattialaa, konsultit ja valmentajat, ja sitten on kouluttajat, ja sitten on 3 tasoa, A, B ja C. Nämä prosessit ja vaatimukset on tasokohtaisia, mutta se hakijan kokemus määrittelee, minkä ammattialan ja tason sertifikaattia voi yleensäkin hakea. Kuinka vaativissa tehtävissä on ollut ja kummalla ammattialalla on niin kuin ne referenssit. Tässä on aika paljon tekstiä, mutta toi A-taso tarkoittaa sitä, että on johtanut strategisesti vaikuttavien palvelujen kehittämistä ja toimittamista. Siinä nyt on tärkeää tämä, että on johtanut sitä, ja ne on ollut strategisen tason asioita. Jos nyt ajattelee jotain esimerkkiä, että jos joku asiakas päättää vaikka, että heillä ei ole PMOta, he tarvitsevat PMOn, ja sä lähdet sinne kouluttamaan tai konsultoimaan, miten ne määrittelee oman PMOnsa ja rakentaa sen, niin silloin varmaan puhutaan ihan strategisesta tasosta. Ja siellä on sitten tämmöinen aikavaatimus, että vähintään 5 vuoden ajalta yhteensä 1500 tuntia niin kuin tässä roolissa. Sitten jos puhutaan B-tasosta, niin on johtanut operatiivisen tason palvelujen kehittämistä ja toimittamista. Eli mä lähtisin, että operatiivinen taso on sitä, että pidetään perus projektipäällikkökursseja, mutta B-tasolla sun pitää olla niin kuin
johtanut niiden kehittämistä, niiden kurssien kehittämistä. Ja sitten kun C-tasolle, niin siellä on vastannut valmiiden vakiomuotoisten palvelujen toimittamista. Eli siinä ei vaadita sitä kehittämisen johtamista, että silloin sä oot tämmöinen, sanotaan, peruskonsultti, peruskouluttaja, joka valmista konseptia tarjoaa asiakkaille. Ja näillä kaikilla tasoilla vaaditaan, että hakijalla pitää olla IPMAN joko A, B, C tai D-tason sertifikaatti. Tässä CCT-sertifioinnissa ei niinkään testata sitä ICP-4. Ne testataan noilla normaaleilla sertifikaateilla. Tässä testataan sitä reference guiden mukaisia pätevyyksiä. Sen takia vaaditaan, että täytyy olla joku näistä perinteisistä sertifikaateista. Toi arviointiprosessi on aika tutun näköinen. Ensin tehdään hakemus, sitten kaksi arvioitsijaa tarkistaa, että onko se vaativuus ja onko se ajallinen kokemus riittävä. Sen jälkeen hakija tekee tämmöisen raportin siitä referenssikeisistä ja sitten arvioitsijat arvioi sen keisin. Ja sen jälkeen on vielä tämmöinen laajennettu haastattelu, noin 1,5 tuntia, jossa sitten arvioijat miettii etukäteen sen keissin perusteella kysymyksiä, hakee niitä mahdollisesti puuttuvia pätevyyksiä, ja sen jälkeen tulee lopullinen arviointi. Me ollaan tätä CCT:tä pilotoitu ja saatu palautetta, että kyllä toi case esimerkin laatiminen vaatii jonkun verran hakijalta, että se ei nyt ei synny yhdessä illassa tai yhdessä viikonlopussa. Mutta varsinaista koetta tässä ei ole, vaan tässä on tämä keisin kirjoittaminen, sen arviointi ja haastattelu. Näiden sertifikaattien hinnat, me pitkään pohdittiin, nämä voi tuntua arvokkaalta, mutta A-tasolla hinta on 5 000, B-tasolla 4 000 ja C-tasolla 2 400. Ja niistä me annetaan sen meidän normaalin käytännön mukaan sit 150 alennus, jos on jäsen. Tässä on Markku Aarni, joka Adaprosta suoritti ensimmäisenä Suomessa CCT-sertifikaatin ja suoritti sen vielä tuolla ylimmällä A-tasolla. Mä en lähde tätä lukemaan. Mä annan teille hetken aikaa. Lukekaa, nämä on ihan aitoja Markun kommentteja tästä kokemuksesta. Täällä on tullut chattiin ensimmäinen kysymys tästä CCT:stä, niin voiko sama henkilö sertifioitua konsultiksi kautta valmentajaksi ja kouluttajaksi? Tämmöistä keissiä meille ei ole tullut vastaan, mutta sanoisin, että se vaatii sitten kaksi hakemusta. Ja silloin täytyy tehdä myös sitten se case-esimerkki sieltä konsulttivalmentajapuolelta, ja toisessa tehdä sitten täältä koulutuspuolelta. Se on varsin laaja raportti ja siinä pitää kuvata se, että mitä siinä asiakaskeisissä on tehty. Se vaatii siis kaksi erillistä sertifiointia. Teitä nyt sen verran vähän paikalla, että mä kysyn tässä vaiheessa jo, että heräskö tästä CCT-sertifioinnista jotain kysymyksiä teille? Jos palataan
palataan tähän, niin tämä on erittäin tärkeää, että mitä tasoa voi hakea. Onko johtanut strategisesti vaikuttavien palvelujen kehittämistä vai operatiivisen tason palvelujen kehittämistä vai ollut vaan sitten tavallaan niin kuin vastannut tämmöisten valmiiden vakiomuutosten palvelujen toimittamisesta. Mä oon itse tunnistanut, että Suomi on sen verran pieni maa, että tästä ei varmaan tule samanlaista volyymituotetta kuin tuolta projekti- ja ketterän puolen sertifikaateista. Niitähän tulee sentään niin kuin satoja vuodessa. Et luulisin, että tämän markkina on huomattavasti suppeempi. Mutta halutaan tarjota, kun monella konsultilla, kouluttajalla ei ole sitä näyttöä sitä projektipäällikkyydestä niinkään, niin tässä on nyt oma tuote niissä alueissa toimittajille. Mutta jos ei tästä tule kysymyksiä, niin mennään tähän REC-sertifikaattiin. IPMAllahan oli aikaisemmin sellainen tuote kuin Registration. Ja mekin ennen pandemiaa toteutettiin yksi arviointi. Se oli silloin Talent Vectia, nyt se on Verona. Mutta nyt tästä on tullut tavallaan uusi tuote. Ollaan pohdittu asiaa uusiksi. Ja on kehitetty palvelu, jossa arvioidaan projektinhallinnan erilaisia kursseja ja koulutusohjelmia. Ja tätä voi hakea kaikki erilaiset kurssit ja ohjelmat, joilla käsitellään tuon ICPn mukaisia pätevyyksiä. Ja näitä sertifikaatteja voi hakea niin viralliset koulutusinstituutit kuin yksityiset koulutuksen tarjoajat. Ja sitä kautta tässä on 6 erilaista sertifikaattia. Siinä jaottuna on se, että jos järjestäjä on yritys, niin me puhutaan trainingista. Ja jos sen järjestäjä on virallinen oppilaitos, niin me puhutaan educationista. Ja sitten tuo laajuus jakaa sen, että jos siinä on alle 60 läsnäolotunteja, niin kyseessä on kurssi. Ja jos niitä läsnäolotunteja on yli 60, niin sitten se on program. Ja sitten, jos on varsinaisia tämmöisiä IPMA-sertifiointiin valmentavia kursseja, niin niillä kursseilla voidaan saada tämmöinen oma sertifikaatti, REC Exam Preparation Training tai REC Exam Preparation Education. Siinä on sama jako, että toi training on niin kuin yrityksen tarjoama ja toi education on oppilaitoksen tarjoama. Eli tässä on 6 erilaista sertifikaattia. Ja puhutaan läsnäolotunneista, että ennakkotehtävät itseopiskelua ei lasketa tähän. Tämä arviointiprosessi lähtee tuolta IPMAn, MyIPMA-sivulta. Siellä tehdään tämmöinen englanninkielinen hakemus. Se on kohtuullisen laaja. En lähde siihen sisältöön, mutta tuolta meidän kotisivuilta löytyy jo aika laajat ohjeistukset, mitä se hakemuksen tekeminen tarkoittaa. Ja sen jälkeen tämmöinen IPMAn REC Director, eli hän on IPMAn henkilö, hän tarkistaa sen hakemuksen niin kuin muodollisen kelpoisuuden, että voiko sille haettavalle kurssille tai ohjelmalle edes teoriassa saada sertifikaattia. Ja sen jälkeen me saadaan se tieto ja me nimetään sitten 2 itsenäistä paikallista REC-arvioitsijaa, jotka suorittaa sen arvioinnin täällä Suomessa. Ja me myönnetään sitten sille kurssille tai ohjelmalle se sertifikaatti.
Toki hakija voi IPAn sääntöjen mukaan tehdä hylkäävästä päätöksestä valituksen IPAlle, jos niin kokee. Mutta tosiaan tämä on nyt ensimmäinen tämmöinen sertifikaatti, jossa se haku lähtee tuolta IPAn sivun kautta. Ja tämä arviointi perustuu siihen, että meidän arvioitsijat katsoo sen hakemuksen, minkä hakija on tehnyt. Sitten me käydään se kurssin koulutusohjelman markkinointimateriaali ja me pyydetään sitten hakijalta se kaikki kurssin materiaali. Ja tavoitteena on arvioida, että onko osallistujalla mahdollisuus nostaa sen markkinointiviestin ja sisällön mukaisia ICP-pätevyyksiä. Ja lähtökohtana on se, että yksittäistä ICP-mukaista pätevyyttä käsitellään siinä kurssilla tai koulutuksessa vähintään 2 läsnäolotuntia per pätevyys. No tästä voi tietysti juontaa sellaisen päätelmän, että tämmöistä IPMA-REC-sertifikaattia voi hakea vaikka 2 tunnin riskienhallintakurssille. Et IPMA ei ota kantaa siihen, mitä pätevyyksiä siellä koulutetaan, mutta jos markkinointiviestissä mainitaan IPA-pätevyyksiä, niin me arvioidaan sitten, että voiko se mahdollisesti se opiskelija nostaa sitä pätevyyttään sen kurssin aikana. IPA ei niin kuin tarjoa tähän sitä varsinaista sisältöä. Mä tiedän, että on myös sellaisia kursseja maailmalla, johon se sertifioiva organisaatio antaa sen sisältövaatimuksen ja sitten tarkistetaan, että onko se sisältö ikään kuin vaatimusten mukana. Mutta tässä nyt pitää ymmärtää se, että se markkinointiviesti ja se sisältö, niin me arvioidaan sen perusteella, että onko sillä opiskelijalla mahdollisuus sen markkinointiviestin mukaiseen oppimiseen. Tässä on näiden hinnat. Lähtökohtaisesti alle 60 tunnin kurssit on halvempia ja sitten yli 60 tunnin kurssit on kalliimpia. Ja tästä mä voin sanoa, että tämä ei ole meille mikään iso business, koska tässä pitää olla 2 arvioitsijaa ja he tulee kyllä käyttämään ihan kohtuullisen määrän tunteja yhden hakemuksen arviointiin. Ja sitten me joudutaan tästä maksamaan royalteja IPMAlle. Ja sitten jos kurssissa on tarjolla useita kielivaihtoehtoja, niin jos samalla kertaa haluaa sen sertifikaatin eri kielivaihtoehdolle, niin lisäkieliversiosta me lasutetaan sitten 1 000 € lisää. Ja tuolla maailmalla on arvioitu jo useita kymmeniä kursseja ja koulutusohjelmia. Tuommoisesta osoitteesta näkee niitä kursseja. Ja hetkinen, jos mennään tuonne, niin tällä IPMA-REKillä on ihan oma sivustonsa rec.ipma.world. Ja täällä on partnerit, niin täältä löytyy, jos tuosta katsoo, niin näitä alle 60 tunnin kursseja alkaa olemaan jo jonkun verran. Jos katsotaan meidän naapurimaa tässä Ruotsia, niin siellä on jo aika monta kurssia rekisteröity. Eli tänne pääsee näkyviin kaikki nämä rekisteröidyt kurssit ja täältä on linkki niille sivuille. Jos katsotaan täältä, niin täältä löytyy myös se Talent Vectian aikoinaan suorittama, mutta nyt se on yrityskaupan myötä siirtynyt tänne Verona Consultingiin. Ja täällä on, kun ruotsalaiset oli aika paljon tuolla alle 60 tunnin, niin täällä on aika monta tanskalaista täällä listoilla. Ja sitten jos katsotaan vielä tuolta educationista, eli niitä oppilaitoksia, niin niitä ei vielä paljon ole, mutta täällä on Kroatiaa, Serbiaa, Espanjaa ja
ja oppilaitoksessa kurssit on monesti vähän pitempiä, niin täällä on sitten niitä yli 60 tunnin. Täällä on muutama ruotsalainen ja tuossa on tanskalainenkin kurssi. Olisiko tästä IPMA-rekistä teillä mahdollisesti kysyttävää? Miltä toi vaikuttaa noin prosessina? No, sitten mennään tähän sertifiointikumppanuuteen. Eli mehän julkaistiin viimeisessä lehdessä ja myös tuolla meidän projektin maailma.fi:ssä, että me ollaan käynnistetty tämmöinen sertifiointikumppanuus, ja mä olen moneen koulutusorganisaatioon jo käynyt tätä esittelemässä. Eli tässä on tietty prosessi. Jos joku on kiinnostunut tästä kumppanuudesta, niin me mielellään esitellään tämä kumppanuusmalli, ja kouluttaja esittelee sen oman palvelunsa. Tarvittaessa voidaan tehdä esisopimus, johon liittyy salassapito ja tämä arviointi. Ja sitten meillä on laatuvaatimuksena se, että tämmöinen kumppanuus vaatii, että se kurssi on sertifioitu, että me tiedetään, että se on laadullisesti hyvä kurssi. Ja sen jälkeen me voidaan tehdä tämmöinen kumppanuussopimus ja päästä yhteistyöhön. Eli tosiaan niin se vaatii sille kurssille tämmöisen REC-sertifikaatin, ja se kurssi tulee näkyville PRY:n sertifiointisivuille suositeltuna kurssina. Me viestitään kumppanuudesta kotisivuilla, somessa ja sen kirjeessä, eli se kumppanuus saa näkyvyyttä meidän jäsenistössä. Kumppani voi hyödyntää tätä sopimusta ja tätä logoa omassa markkinoinnissa. Ja sitten se kumppani voi halutessaan sisällyttää sen sertifiointiprosessin siihen omaan kurssinsa. Me tehdään se sertifiointi ihan normaalisti, normaalilla tavalla, mutta kouluttaja varmistaa, että kurssilaiset laatii normaalisen hakemuksen meidän sertifiointiin. Me voidaan tulla sinne kurssille ohjeistamaan sitä hakemuksen laadintaa, ja sitten meidän tuolla YouTube-kanavalla löytyy tämmöisiä IPMA-sertifiointiin liittyviä videoita, joita voi hyödyntää. Ja sitten sen kurssin jälkeen kurssilaisille järjestetään tämä sertifiointi kouluttajan toivomassa aikataulussa. Onko se sitten viikko vai kaksi vai kolme viikkoa sen kurssin päättymisestä. Kurssilaiset tosiaan tekee ihan normaalin hakemuksen meidän sertifiointiin, se on IPMAn vaatimus, mutta ne laittaa sinne sitten kurssin nimen ja päivämäärän ja laskutustietoihin sen kouluttavan organisaation. Ja sitten kun ne kurssilaiset on suorittanut sertifioinnin, niin me laskutetaan siltä kouluttajalta 90% siitä sertifioinnin hinnasta. Eli jos ajatellaan, että tulisi 12 C-tason sertifikaattia, niin kumppani saisi siitä itselleen 2400 euron katteen. Tai jos me puhutaan 12 hyväksyttyä D-tason sertifikaattia, niin siitä jäisi 900. Eli kumppani voi vapaasti hinnoitella sen sertifioinnin sinne kurssin hintaan, mutta me laskutetaan siitä sitten 90% kumppanilta. Tässä on tavoitteena tämmöinen win-win-sopimus, jossa molemmat osapuolet hyötyy. Kumppani saa tämän kumppanilogon, jota voi hyödyntää markkinoinnissa. Mä uskon, että se nostaa sen palvelun arvostusta ja myös palvelun hintaa kasvattaen sen kumppanin liikevaihtoa. Ja toki meidän yhteistyö vahvistuu ja syvenee. Ja meidän kannalta se sertifioinnin näkyvyys kasvaa ja volyymi nousee. Mahdollisesti meidän talous paranee
samalla tavalla kuin se kumppaninkin talous, kun se sertifioinnin laskutus tulee sieltä kumppanille. Ja sitten tämmöistä yhteistä viestintää, joka lisää molempien tunnettavuutta. Ja meillä on tosiaan tämmöinen yksi kumppanuus jo olemassa, eli se on se Verona Consulting. Jori Kosonen ei taida olla nyt paikalla, mutta joo, ei ainakaan näy tässä osallistujalistalla. Mutta jos katsotaan tuolta meidän sertifiointisivulta, me ollaan nyt uudistettu sertifiointisivut, niin täällä näkyy Jori Kososen lausunto, että tämä REC-status nosti selvästi heidän valmennuksen arvostusta asiakaskunnassa. Ja ne sai tässä prosessissa palautetta, joka nosti sen valmennuksen laatua ja arvoa asiakkaalle. Eli kun me tehtiin se arviointi, niin meidän arvioitsijat antoi sitten ihan selkeän palautteen, missä pätevyyksissä se materiaali on laadukasta ja missä pätevyyksestä materiaalia tulisi kehittää. Miltäs tämmöinen kumppanuus kuulostaa? Tuliko teille mahdollisesti ajatuksia? Kiinnostaisiko tämmöinen kumppanuus läsnäolijoita? Me tosiaan tarjotaan tätä kumppanuutta kaikille avoimesti. Me ei haluta rajata ketään pois, mutta me vaaditaan se, että sille kurssille pitää olla tämä REC-sertifikaatti, jotta me tiedetään, että se kurssi on laadukas sisällöltään. Jaha. Ensimmäinen ilmoitti, että asia kiinnostaa. Se on hyvä. Sitten mä ajattelin tosiaan, että me käytäisiin vähän läpi tätä aikaisempaa sertifiointia, jos ei se ole teille tuttua. Eli se projektialan ja ketterän kehittämisen sertifikaatit, ne perustuu näihin IPA-standardeihin. Ja tuosta ICPstä on olemassa nyt versio 4.0, se tuli muutama vuosi sitten. Ja muutama vuosi sitten tuli myös tämä Reference Guide ICP4 in an Agile World. Ne on ladattavissa PDF-inä tuolta IPMA-verkkokaupasta tai ostettavissa kirjoina. Me ollaan käännetty tuo iso ICP kolmeen osaan. Sehän on paksu 450-sivuinen teos. Niin me ollaan käännetty sieltä erikseen projekti-, ohjelma- ja salkkuosuudet. Ja ne on ladattavissa tuolta meidän kotisivuilta PDF-nä, ja niitä ei ole mitenkään tulostussuojattu, niitä voi myös tulostaa. Ketterän kehittämisen referenssguidea me ei ole käännetty toistaiseksi. Syy on se, että meidän mielestä suomen kielessä ei ole vakiintunut vielä tämä ketterä terminologia. Meillä on Scrumia ja meillä on Safea ja kaikkea, ja niissä on omia terminologioita, mutta kun tämä IPMAN Agile Leader ei perustu yksittäiseen menetelmään, niin me odotetaan, että Suomeen syntyisi esimerkiksi SFS:n kautta tämmöinen ketterän kehittämisen sanasto. Ehkä me sitten käännetään se sen jälkeen. Ja tämä pätevyyden arviointi IPMAssa, niin se on tietysti yksilöllistä, mutta se on niin kuin riippumatonta. Me tiedetään, että on olemassa sertifikaatteja, jossa sä käyt kurssin, ja kurssin lopuksi on tentti, että oletko sisäistänyt sen kurssin. Meillä IPMA kieltää, me emme saa itse valmentaa ihmisiä sertifiointiin. Ja sitten täällä arvioidaan myös näitä
kokemuksia, vuorovaikutustaitoja, henkilökohtaisia ominaisuuksia. Et isossa kuvassa IPA on jakanut sen pätevyyden kolmueeseen tuolla alimpana kolmiossa on tuo käytäntö. Mä sanoisin, että se on se projektin hallinta, project management. Oikealla ylhäällä on ihmiset, people, leadership. Ja sitten tuolla vasemmalla on näkökulma. Se oli meille vähän haasteellinen kääntää. Se alkuperäinen termi on perspective. Eli kaikki se, mitä sen toimeksiannon ympärillä tapahtuu, joka voi vaikuttaa siihen toimintaan. IPMA on jakanut nämä pätevyydet sitten niin kuin tarkemmin. Tässä vasemmassa reunassa on nämä käytäntöpätevyydet. Siellä on toteutusmallia, tavoitteita, laajuutta ja niin edespäin. Eli niitä suunnitelmia, joita laaditaan ennen toimeksiannon käynnistämistä, joita tarkennetaan sen toimeksiannon aikana. Keskellä on sitten ne ihmispätevyydet. IPMA lähtee siitä, että pitää tuntea itsensä ja kyetä johtamaan itsensä. Jos ei siihen pysty, niin tuskin pystyy johtamaan muitakaan. Ja siellä on sitten viestintää ja ryhmätyötä ja ristiriitoja. Eli niitä johtamistaitoja, pätevyyksiä, joilla sitten sitä tiimiä ohjataan noudattamaan, toteuttamaan niitä suunnitelmia. Ja sitten tuossa oikeassa reunassa on nämä näkökulmapätevyydet. Siellä on strategia, miten se vaikuttaa siihen toimeksiantoon. Millainen hallinto, millainen organisaation rakenne, prosessit meillä on talon sisällä, mitä standardeja, kenellä on valtaa ja niin edespäin. IPMA ymmärtää, että toimeksiantoja on niin monenlaisia. On aivan eri asia vetää talon sisäistä projektia, jossa on mukana vain tuttuja ihmisiä, kuin se, että lähdetään tekemään jotain kansainvälistä isoa investointia. Eli IPMA ei vaadi keneltäkään 100%, riittää kun 80% pystyy näyttämään toteen. Ja tämä sama 80% tavallaan pätee myös sinne CCT-sertifiointiin, mistä äsken puhuin. Mä sen verran käyn ICP:tä läpi, että jos ette ole siihen tutustunut, niin siellä on siis niitä pätevyyksiä. Ja mä oon ottanut tähän esimerkiksi neuvottelun, joka on kaikilla alueilla sama pätevyys. Jokaisesta pätevyydestä on määritelmä, tarkoitus, kuvaus, tietämys, taidot ja kyvyt ja liittyvät elementit. Mä en lähde lukemaan näitä tekstejä, mutta siis siellä on hyvin lyhyt määritelmä, mitä neuvottelupätevyys tarkoittaa. Sillä kerrotaan myös, että mitä tietämystä tässä pätevyydessä tarvitaan. Tässä nyt on teorioita, tekniikoita, taktikoita ja niin edespäin. Mitä taitoja ja kykyjä se pätevyys vaatii. Ja sitten se ICP, siellä tuommoiset pätevyydet on jaettu tämmöisiin key competence indicators, me kutsutaan niitä elementeiksi. Eli jokaisella pätevyydellä on 3-6 tämmöistä elementtiä, joilla arvioidaan. Ja sitten siellä yksittäisen elementin alla on vielä mittarit, jolla mitataan sitä elementtiä. Ja voitte kuvitella, että kun yksittäisestä pätevyydestä on 3-6 sivua, niin se ei ole oppikirja. Se kertoo, mitä se pätevyys tarkoittaa, mitä se pätevyys vaatii tietämykseltä, taidolta, kyvyltä. Ja tämä on vielä IPMAlla sellainen matemaattinen malli, että kun puolet mittareista toteutuu, niin tuommoinen elementti toteutuu. Ja kun puolet elementeistä toteutuu, niin se pätevyys on näytetty. Eli ei oletetakaan, että me löydetään niitä kaikkea 700 mittaria siinä prosessissa. Se on tällainen matemaattinen malli. Ja tosiaan tämä aikaisempi sertifiointi meillä jakautuu 4 ammattialaan. Projektin johtaminen, ohjelman johtaminen, salkun johtaminen ja sitten on tämän ketterän kehittämisen johtaminen. Ja siinä on 4 tasoa A:sta D:hen. Aikoinaan yli 20 vuotta sitten aloitettiin sertifiointi Suomessakin ja se aloitettiin tuolta
sertifioitu projektipäällikkö. Se on aika selkeä. Sulla on projektipäällikön titteli, sä oot ollut projektipäällikkönä. Sen jälkeen näitä on tullut lisää, mutta ehkä kun se C oli ensimmäisenä markkinoilla, niin se on, kun me ollaan lähes 6000 sertifikaattia jaettu Suomessa, niin toi sertifioitu projektipäällikkö on se yleisin. Mutta nyt viime aikoina toi D on kasvattanut niin kuin asemaansa. Mä oon paljon puhunut asiakkaille, että niitä nuoria projektitiimiläisiä, kun sieltä joku on kasvamassa projektipäälliköksi, niin kannattaisi laittaa tuonne D-hen. Se ei vaadi kokemusta, mutta sen suorittaminen osoittaa, että tunnistaa nämä projektijohtamisen termit, ymmärtää niiden riippuvuudet. Ja tässä on sama puoli kuin siinä CCT:ssä, eli hakijan kokemus määrittelee, minkä ammattialan ja minkä tason sertifikaattia voi yleensäkin hakea. Ja tässä on nämä vaatimukset. Tosiaan D-tasolla ei vaadita kokemusta. Pitää olla laaja tietämys joko projektin johtamisesta tai ketterästä kehittämisestä. Ei tarvitse olla johtamiskokemusta. Mutta kun mennään C-tasolle, niin pitää olla johtamisroolia viimeisen 6 vuoden ajalta vähintään 3 vuotta organisaation normaalissa ympäristössä. Eli 3 vuotta johtamisroolia ja tehty siellä omassa organisaatiossa niitä normaalia toimeksiantoja. Ihan sitä vakiokauraa. Sitten kun mennään B-tasolle, niin siellä pitää olla sitä johtamisroolia 8 vuoden ajalta vähintään 5 vuotta. Ja niistä vähintään 3 vuotta tämmöisessä vaativassa ympäristössä. Ei ole tehty sitä joka päivästä toimintaa, vaan ne toimeksiannot on ollut haastavampia. Ja sitten jos mennään A-tasolle, niin siellä sitä vaaditaan jo 5 vuotta erittäin vaativassa ympäristössä, joista vähintään 3 vuotta on ollut strategian tason ympäristössä. Eli siellä ne vaatimukset on vielä kovemmat. Toi on haasteellinen osoittaa, että on niin kuin toiminut strategisen tason ympäristössä. Tämä herättää aina kysymyksiä, että normaali vaatima, erittäin vaatija. IPMA on kehittänyt tämmöiset 10 mittaria. Niistä on tuolla meidän kotisivuilla tarkemmin kuvauksia, mutta siellä on niin kuin kyvykkyyteen perustavia mittareita, kuinka vaativa se lopputulos on ollut, prosesseihin liittyviä mittareita. Onko käytetty omia prosesseja vai onko jouduttu mukautumaan asiakkaan prosesseihin, resursseihin liittyvä vaativuus, kuinka monta osaamista siinä toimeksiannossa on tarvittu, riskeihin liittyvä vaativuus, jos se on sitä meidän normaali toimintaa, niin mehän tunnetaan riskit. Jos se taas on jotenkin poikkeavaa, niin kaikkia riskejä ei edes alkuvaiheessa tunnisteta. Sitten on se toteutusympäristö, kuinka strateginen se tehtävä on ollut, organisatorinen vaativuus, onko toimittu vain omassa organisaatiossa vai onko siinä ollut paljon erilaisia sidosryhmiä. Ja sitten tämmöinen sosiokulttuurinen vaativuus, joka liittyy siihen osaamiseen, että jos on paljon osaamista, niin siellä on erilaisia kulttuureita. Ja sitten varsinkin, jos se on kansainvälinen, niin nämä kulttuurit tulee mukaan. Ja sitten siellä on hallinta ja johtamiseen liittyvät mittarit. Ryhmätyön vaativuus, onko toimittu niin kuin jopa yhdessä huoneessa vai onko se ydinporukka jakautunut eri aikavyöhykkeille ympäri maapallon. Uutuusvaativuus, onko siellä jotain uutta toteutusmallia, teknologiaa, menetelmiä. Ja sitten tämmöinen autonomian vaativuus, kuinka itsenäisesti on saatu toimia vai onko siihen erilaiset tahot vaikuttanut kesken sen toimeksiannon. Ja IPMA on määritellyt sitten, että nämä kaikki pitää arvioida 1-4. Ja C-tasolla pitää olla 16 pistettä, no 10 mittaria, niin sehän tarkoittaa, että sillä pitää olla enemmän kakkosia kuin ykkösiä. Jos mennään A-tasolle, niin sulla pitää olla niin kuin 4, että sä pääset yli 30. Ja tämän joutuu siinä hakemuksessa itse sitten miettimään ja meidän arvioitsijat vielä ottaa sitten kantaa, että onko ne mittarit oikeat. Tämä on hyvin tutun näköinen siitä CCT:stä.
Esimerkkinä tuo C-taso, mikä on meillä yleisin hakemus, sen tarkistaminen, sitten on koe, sitten on ryhmätyö, haastattelu ja sitten koko tästä polusta tehdään lopullinen arviointi. Osa pätevyyksistä voi tulla sieltä hakemuksesta, osa kokeesta, osa ryhmätyöstä, osa haastattelusta. Tuon kokeen ja ryhmätyön perässä on tuommoinen pyörylä IPAn uusien sääntöjen mukaan. Hylätyn suorituksen voi kerran uusia samaan rahaan, jos on ollut jostain syystä huono päivä, on flunssaa tai univelkaa tai muuta. Ja katsoo, että kyllä mä nyt parempana päivänä tuosta läpäsen. Muilla tasolla se poikkeaa niin, että A-tasolla ei ole koetta eikä ryhmätyötä. Suomessa A-tason hakemuksia tulee 1-2 vuodessa. Ne on erittäin kokeneita henkilöitä. Ja tuon kokeen ja ryhmätyön tilalla on tämmöinen laajahko raportti siitä omasta johtamisesta. Siihen on tietty vakiomuotoinen väliotsikot ja sitten hakija kirjoittaa sinne sitä omaa johtamistaan. B-tasolla on vähän suppeempi raportti ja sen jälkeen on suullinen koe. Siinä suullisessa kokeessa raportin perusteella arvioitsijat sitten esittää kysymyksiä ja sitten on haastattelu. Ja tosiaan se D-taso, jossa ei ole johtamiskokemusvaatimusta, niin se on pelkkä koe. Hakemuksen laadintaan, niin hakemuspaketti tilataan meidän kotisivuilta ja saa semmoisen laajahkon sähköpostin, jossa on selkeät ohjeet ja sitten linkki niihin tarvittaviin liitteisiin. Nyt meillä on uusi Moodle-pohjainen järjestelmä ollut kohta vuoden käytössä, jossa on vahva tunnistautuminen ja miellyttävä käyttöliittymä. Hakemus pitää tehdä sinne vähintään 4 viikkoa ennen sitä ajateltua. Tosiaan A-tasolla ei koetta, B-tasolla suullinen, C- ja D-tasolla koe on tietokoneella, kesto 3 tuntia. Ja C-tasolla kaikki kysymykset on avoimia ja D-tasolla voi olla sekä monivalinta että avoimia kysymyksiä. Siinä on 60 kysymystä 3 tunnissa, tarkoittaa 3 minuuttia per kysymys. Siitä voi tietysti tulkita, että kovin laajoja laskentoja ei tehdä. Jotain pientä laskemista voi olla, mutta siinä ei kyllä ole ylimääräistä aikaa. Ryhmätyö on ollut nyt 7 pandemian aikana, kun ei ole voitu tavata. Nyt meillä on tavoite kokeilla tämmöistä online-ryhmätyötä. Se on ollut haaste, kun sitä ei ole voitu tehdä. Olen itsekin tämän joskus suorittanut, niin se on aika mielenkiintoinen päivä. Porukat jaetaan 4 hengen ryhmiin. Pyritään laittamaan ryhmään eri organisaatioista ihmisiä. Annetaan erilaisia tilannekuvauksia, pyydetään suunnittelemaan toimenpiteet, vaihdetaan rooleja, vaihdetaan ihmisiä ryhmästä toiseen. Ja tässä arvioidaan sitä henkilön vuorovaikutustaitoa siellä ryhmässä. Ja sitten tosiaan tämä haastattelu, niin arvioitsijat katsoo sen koko polun, käy vielä läpi etukäteen sen hakemuksen, koetuloksen, ryhmätyön tuloksen ja määrittelee etukäteen, minkälaisia kysymyksiä he tulee esittämään. Ja siellä lopussa sitten kerrotaan kandidaatille ne vahvuudet, mitkä pätevyydet on onnistunut näyttämään toteen. Ja sitten annetaan myös palautetta kehittämiskohteista, että mitä alueita olisi syytä itsessään kehittää. Tosiaan se hyväksyminen, että 80% pitää osoittaa toteen, niin tuolla ohjelmanjohtamisen ja salkunjohtamisen puolella on yksi ylimääräinen pätevyys, eli tällainen tasapainotus ja priorisointi, joka riittyy ohjelmiin ja salkkuihin, ja sen takia sillä vaaditaan yksi pätevyys enemmän. Tuossa on nuo hinnat.
Eli nämä hinnat on hyvin samaa tasoa kuin siellä CCT:ssä. A-taso 5 tonnia, B-taso 4 tonnia, C-taso 2 tonnia ja toi D-taso, joka on pelkkä koe, niin 750. Ja näistä annetaan se 150 alennusta jäsenille. Vähän uusinnasta. Kaikki sertifikaatit on voimassa 5 vuotta ja se on sen sertifikaatin haltijan vastuulla käynnistää uusinta. Ja se uusinta pitää käynnistää viimeistään 6 kuukauden kuluessa siitä vanhenemisesta. Tokihan me lähetetään meidän rekisterissä olevaan sähköpostiin osoitteeseen muistutus, mutta jos henkilö on vaihtanut työpaikkaa, niin eihän se mene perille. Ja tärkeintä on tuossa tuo alimmainen pulletti. Uusinnan yhteydessä voi vaihtaa ammattialaa, mikäli kokemus toiselta ammattialalta on riittävä. Kun uusinnassa vaaditaan, että on tehnyt sen tason töitä, mistä se sertifikaatti on hankittu, ja näyttö pitää olla vähintään 30 kuukauden käytännön kokemus sen 5 vuoden ajalta, niin jos yli puolet siitä kokemuksesta onkin toiselta, on vaihtanut roolia siellä työnantajalla, niin on mahdollisuus uusinnan yhteydessä vaihtaa sieltä projektipuolelta joko ohjelma tai salkku tai ketterän kehittämisen puolella. Ja tässä tulee sitten se, että pitää osoittaa, että on kehittänyt itseensä vähintään 35 tuntia vuodessa. Mitä se voi olla? Se voi olla, on käynyt seminaareissa, on käynyt kursseilla, on lukenut kirjoja ja sen takia me aina sertifioinnin lopussa kerrotaan henkilöille, että nyt on syytä ruveta pitää kirjaa tästä itsensä kehittämisestä, että 5 vuoden päästä on sitten helpompi tehdä uusinta hakemus. Täällä kysytään, voiko halutessaan suorittaa D-sertifioinnin, vaikka IPMA C on voimassa. Toki sen voi suorittaa, mutta en ihan heti keksi, miksi kannattaisi, jos kerta on jo suorittanut C, niin miksi suorittaisi D. Semmoinen jäi mainitsematta tuossa, että näitähän ei tarvitse suorittaa portaittain. Et kyllä voi vaikka suoraan hakeutua A-tasolle, jos vaan kokemus on osoitettavissa. Meillä on yksi henkilö, jolla on C, B ja A, eli hän on mennyt portaittain. Sitten meillä on yksi henkilö, jolla on D, C ja B. Mielenkiinnolla odotan, suorittaako hän joskus A, että hän olisi koko tämä portaikko, mutta se on erittäin harvinaista, että yleensä B-tasolla niin vaatimus on jo sen verran kova, että meillä on Suomessa noin 200 B-sertifioitunutta, kun meillä on noin 3500 C-tä. Että se suhde on niin kuin tätä luokkaa. Mutta hei, nyt me ollaan käyty itse asiassa mun materiaali läpi. Mä menen vielä tuonne kotisivuille. Me ollaan uusittu just ihan viime aikoina tämä sertifiointisivu. Täältä löytyy tämmöinen löydä sopivin IPMA-sertifikaatti. Tässä on lyhyesti käyty nämä kaikki eri sertifikaatit läpi. Ja sitten täällä on jokaisesta sertifikaatista oma polku. Eli jos kiinnostaa esimerkiksi toi kouluttajien ja konsulttien sertifiointi, niin täällä on ikään kuin kuvattu tämmöinen polku. Ensin hiukan taustatietoa, sitten niitä vaatimuksia, sitten miten se suoritetaan ja sitten miten se uusitaan. Eli nyt täältä löytyy kaikki nämä 4 sertifikaattivaihtoehtoa. Samoin täältä löytyy yhteenveto hinnoista, koeaikataulusta. Ja täältä pääsee sen käännetyn ICP lataamaan minkä tahansa näistä 3. Et
nämä serttisivut on ollut itsenäiset sivut nyt varmaan 3 vuotta ja asiakaspalautteen perusteella nyt uusittiin näitä sivuja käyttäjälähtöisemmäksi. Mä toivotan teille hyvää kevättä ja koitetaan pysyä terveinä ja välttää pandemia. Ja toivotaan, että se pandemia jossakin vaiheessa katoaa.